Hyvää huomenta. Pörssit keinuu plussana miinuksen molemmilla puolilla vailla selkeää suuntaa tällä hetkellä. Pääteemoja markkinalla luonnollisesti Trumpin virkarikos. Tutkinta, joka kerää pikkuhiljaa ilmaa siipiensä alle. Puhu enemmän siitä keskiviikon melkein minuutissa videolla. Kannattaa katsoa, jos et ole vielä katsoneet. Tässä vaiheessa äärimmäisen epätodennäköistä, että tämä lopulta johtaisi presidentin erottamiseen. Mutta tietysti vaalikampanja voi heittää vähän lokaa sieltä ja täältä, mutta Trumpin henkilökohtainen brändihän on siihen on hyvinkin varustautunut ja tottunut. Yhdysvallat ei todennäköisesti jatka Huawei'n poikkeuslupaa saada komponentteja yhdysvaltalaisilta firmoilta. Tosiaan tämä lisenssi uupuu marraskuun puolen välin jälkeen ja on hieman epäselvää, miten Huawei'n elämä pystyy oikein jatkumaan sitten, kun tämä banni nostetaan takaisin ylös. Nokian kannalta oleellisintahan tässä jupakissa on se, että miten operaattorit tulee tähän reagoimaan. Tähän asti operaattorit ovat edelleen hirveästi tykänneet tästä heidän huoveistaan eikä halunneet siitä oikein luopua. Et tässä vaiheessa vielä kannattaa optimistiset odotukset pitää hillittyynä siinä, että ne kaikki suorastaan ryntäisi Nokian ja Ericssonin syliin tämän banninkin jälkeen. Mikaelilla lyhyesti aiheesta kommentti aamukatsauksessa. Tässä vielä Nokian sijoittaneelle ekstra herkkuna vain teidän silmille. Blummalta konsusennuste Nokian EPSin suhteen, niin kuten näkyy, niin markkina ei edelleenkään Nokian ihan usko yltävän sinne oma ohjeistuksensa tän ja ensi vuoden tulosarukassa. Tässä osa syy kaiken mun päälle, minkä takia osakekurssi vaan sen kun mörnii. Jos markkina on Nokian suhteen skeptinen, niin globaalisti tuloskasvuennusteet ensi vuodella on edelleen hyvinkin optimistiset. Tässä näette hienosti graafissa, miten vuonna 2019 tuloskasvuennusteet ovat romahtaneet tämän vuoden myötä, kun talousdata on heikentynyt, mutta 2020 ei ole muuttunut käytännössä vielä yhtään mihinkään. Yleensähän konsensusodotusanalyytikoilla on vähän turha optimistinen vuoden alussa ja se niin sanotusti sitten adjustoituu reaalimaailmaan sitten vuoden kuluessa. Jos heikot uutiset makrorintamalla ja kauppasodan suhteen jatkuu, niin kannattaa ne henkisesti jo varautua että näissä ennusteissa globaalilla tasolla, siis ei välttämättä päälle ihan yksittäisiin yhtiöihin aina. Vo on ehkä hieman ilmaa siellä ja kannattaa ottaa pienen suolahipun kanssa. Tämä pienenä vinkkinä tiskin alta siis teille. Aamukatsauksessa Nokia lisäksi tänään YITn pääomamarkkinapäivä kommentit ja sen lisäksi meidän analyytikko Erkki Vesolan konekommentit. Erkki on koko viikon ollut Kiinassa vierailemassa eri konepajojen luona. Kone näkee merkittävää kasvupotentiaalia huoltoliiketoiminnassa Kiinassa. Käykää lukea lisäkommentit aamukatsauksesta. Sen lisäksi tänään tuli panosta ja laaja raportti, eli lukemista pitäisi riittää koko viikon lopuksi. Tässä taas kaikille oikein kivaa viikonloppua. Lukeko analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.